lähdetään liikkeelle. Ykköspaikalle, meneekö sinne Nurmi vai meneekö sinne Takala? Nurmi ykköseksi, Takala kakkospaikalle ja Koskinen kolmanneksi vai pystyykö pitää Virtanen sisäpuoleltaan nousee kolmospaikalle. Nyt on sisäpuoli auki ja Piekkala nelospaikalle, vitospaikalle nousee Väliheikki ja näin Koskinen on kutospaikalla. Koskinen lähti pelaamaan upporikasta rutiköyhää ja nyt jäi kyllä luovuttava käteen. Tosi kahden kauppaan tuo kärkipaikkakin. Nurmi ei helpolla tule tässä lähdössä pääsemään. Ja kyllä Virtasenkin nostaa vielä, vaikka on hieman jääneenä tuosta, mutta hetkeltä Virtanen ottaa kyllä kiinni ja nyt on jo haastamassa tuota kakkospaikkaa. Ja nyt vetäsee Virtanen ja nousee kakkoseksi, Nurmi on kärjessä. Ja Virtanen saman tien ykköseksi vai pääseekö? Nyt on kovakana kynittäväksi eikä Nurmi anna periksi. Jälleen Nurmi on ykkösenä, Virtanen kakkospaikalla, kolmospaikalla Piekkala, nelospaikalla Takala, sen jälkeen tulee Väliheikki. Ja missä se on nousija, Koskinen on siellä. Ja näin viimeiselle kahdelle kierrokselle lähtee myöskin Koskinen, toinen nousija Piekkala on tosiaan kolmospaikalla. Nurmi kärjessä, Virtanen kakkospaikalla, noin 30 metriä on välimatkaa tuohon kolmanten olevaan kuljettajaan. Ja uskoisin, että Piekkala tulee tuon bronssin ottaa kotiin. Jo tässä vaiheessa se näyttää hyvin vahvasti siltä, sillä Piekkalalla on myöskin taakse yhtä paljon tilaa sen sijaan tuo kärki, ykkönen ja kakkonen. Ja nyt menee ohi sieltä Jalonen, Virtanen menee ja nousee ykköspaikalle. Ja saat nähdä mitä Nurmi tekee. Pääseekö? Nyt tulee vaihdemissi puolestaan Virtaselle ja Nurmi pääsee aivan iholle. Nyt ollaan aivan tuhkaluukossakin ja nyt jätetään sisäpuoli auki ja Virtanen. Nyt tulee kaato ja raju. 3, 4, 5 kierrosta eli Virtaselle. Virtaselle sitten tulee tänä päivänä tuo kutosmerkintä hyvikosta ja Virtanen pelasi vain voitosta. Eli Jonne on autosta ulkona, ei suurempia hätiä ja näin sitten Jonnella on nuo laulut laulettuna. Harmin paikka, siellä Jonne ajatteli, että nyt otetaan voitto tai ei mitään. Ja Tommi Nurmella suurella todennäköisyydellä viimeinen nuorten luokan kilpailu. Ensi vuonna ollaan sitten yleisessä luokassa mukana. Ja talvimestaruus jo ajetaan yleisessä. Nyt on lähellä, että nuorten luokan kausi päätetään voittoon. Ja siitä kyllä sydämestäni toivon. Paljon ollaan Tommin kanssakin kuljettu ristiin rasti ja kaikki alkoi Lakeuden kisoista silloin nuorten ja naisten SM:istä. Onneksi olkoon Tommi Nurmi Kokemäen UA Ratkaskonehuolto Fiat. Sajan kakkonen Jere Piekkala Somero.